Otetaan vielä tuota kahvia tossa ja tuota hoitas taas tonne taas vähän tähän näin. Dieseliä nyt kun olis, niin lähtisin tekemään vähän vaalityötä, lähtisin jakamaan nimittäin vaalimainoksia. Toisaalta ei se rahakaan ratkaise aina sinne eduskuntaan pääsyä, että on täällä ollut näitä, mitkä on pistänyt mainontaa ja sun muuhun 100 tonniakin, niin ei oo äänet riittänyt. Et ei se, kyllä siinä täytyy jonkunnäköistä agendaa olla takana. Mun mielestä tässä pitäisi nyt ihan meikäläisen agenda on se, että köyhien asioita pitää jonkun lähteä hoitaa, kun ei siellä kukaan niitä hoida. Tai sellainen mielikuva tulee, että ei kukaan niitä oikein hoida. Ja jonkun pitäisi ainakin pitää meteliä näistä asioista, että nämä ihmiset, edustajat ymmärtäisi sen, että täällä on oikeasti todella huonosti asiat. Täällä Suomen maassa paremminkin voisi mennä. Kaikki kailottaa, että pitäisi olla töitä. Pitäisi olla töitä. Niin ikävä kyllä se tilanne on se, että täällä tehdään hirveän hankalaksi nämä asiat. Toimiskohan toi muuten? Koitetaan huvikseen. Tää on 98 vuoden nauha. Ai mä sanon väärää. Luukkuun tää juttu. Katotaan saadaanko me täältä. Tahdistuuko tämä? Mulla on täällä nimittäin ongelma, että mulla ei tahdistu. Mulla on täällä nauhalla tällaista hauskaa juttua tulee tuolta, mutta tässä on ollut ongelmana se, että tää ei tahdistu. Se tahdistuu kyllä tohon, mutta se ei tahdistu tohon videoedittisoftaan. Ja se on se ihmeellinen asia, mitä mä oon ihmetellyt. En oo jaksanut kopea kaivaa, en oo lähtenyt tutkiin miksi näin. Mut katsotaan mitä tämä nauhuri tuottaa ulos. Ainakaan toi toisella nauhurilla ulospäin tuotettu tavara on ollut sellaista, että ei tuu edes tippaa täältä. Tuolta tulee tippa. Katsotaan paljon pitää laittaa. 7.0, aika hyvähän se oli sitten siinä kohtaa. Ei laiteta enempää sitten mitään. Mitenköhän se tolleen muuten menikin noin hyvin. Tosta otetaan nyt sitten tänne. Noin, ne meni tonne. No nyt tuolla ja katsotaan saadaanko me tää tahdistumaan. Se olisi ihan kiva, kun tää saatais tahdistumaan. Pääsis tästäkin eroon tästä nauhasta. Mä oon tätä miettinyt, että mikä tässä on, ettei tää tahdistu. Ei tule. Tyhjää. Mikä tän aiheuttaa? Tää pitäis varmaan tollasen synkkäpurkin läpi vetää mene.
se on pakko liittyä tahdistukseen jotenkin. Miksi se kuva näkyy tuossa monitorissa? Tämä ei tässä näe. En tiedä. Tätä täytyy oikeasti ruveta pohtimaan, että mikä tämän aiheuttaa. Mikä tämän jutun tekee? Tämä on oikeasti tota elämää. Tuolla olisi musiikki. Aitetaan! Tuolla olisi 2005. Laitetaan mieluummin tällä. Musiikkia me halutaan. Täältä tota markkinoille. Johan tää lähti pyörimään tuolla. Mitä haittaa? Laitetaan tuohon noin. Noin. Äkkiä. Nauha ulos. Nauha ulos. No se on käytännössä. Kelataan se nyt sitten alkuun ja kelataan se alkuun. Tää nauhuri taas tekee, no lähes nyt kelaamaan. Noin, me nähdään suurin piirtein sen lukemassa. Nyt ihmiset sitä kahvia naamioon, eihän tästä muuten tuu mitään. Kahvia pitää saada. Tää on hyvä kuppi tää. Laitetaan tota. Kahvia kansalaiset, kahvia. Kahvi on hyvää ja aspiriini maistuu. Vai mitenkä se taas menikään? Miten se taas menikään sitten se homma? Aha, nyt voidaan laittaa nauha pyöriin. Siitähän se taas lähti ja 3 tuntia menee. Kyllä se siitä, kuulkaas, iloksi muuttuu. Nyt testataan tällaista hienoa. Laitetaan tänne vähän sen tällainen lahjoitus oli tullut tänne. Miten tää tähän nyt saadaan? Tiedä, onko tässä joku vika. Mä en tiedä, miksi tää on. Mä en oikein tiedä, onko tällä osalla oikeasti mitään merkitystä. Mulla ei ole käsitystä, että toimiiks tää. Katsotaan ne. Sähkölaitteeseen ei saisi koskea, kun se on märkä. Onkohan täällä vastusrikki? Onko tää oikeesti ehjä keitti? Joku on lahjoittanut mulle ihan ehjän keitti. Kiitos paljon, jos tää oikeesti on ehjä. Vähän se siltä näyttäisi. Jos ei se kuse alle, niin tää on ehjä keitti. Pesua vaille valmis. Toimi. Kiitoksia muuten lahjoituksesta. Tästä on kauan aikaa, kun tää on tähän tullut, mutta
tää pitäisi valua täällä niinku tälleen. On sekin lämmin. Hei, se ruiskuttaa, näettekö, että tää ruiskumestari vetää. Tää on tälleen, että se tulee niinku vähän eri alueille. En mä tiedä. Pikavirta suojan takana ollaan, eikä se niin tarkkaa. Toihan pitäisi olla roiskevesi suojattu, mutta ei nyt ollut semmoiseen varaan. Pääasia, että on kaksipuolikkaalla johdolla. Liitos. Liitokset on kohdallaan. Katsotaan niitä joskus, jos jaksetaan. Jokuhan valitti noista, että on kuulemma hirveän vaarallista. Mä tiedän kyllä, kuka se on, mutta on kuulemma hirveän vaarallista täällä käydä, kun oli tollanen liitos toi. Se olisi kiva, kun sen saisi. Toi mun mielestä pitäisi olla jotenkin tiukempi. Kysymys. Tää on nyt niin kuuma, ettei mulla siihen mahdollisuuksia. Toimii se. Ihan ehjä keitin. Katsotaan, ettei tää tästä tipahda. Eikö siitä tilaa? Antaa sen nyt siinä rauhoittaa. Pitäisikö tää keitin? Pitäisikö se laittaa tähän? Häh? Olisiko siinä mitään ideaa? Olisi niinku sellaista vaihtelua. Toisaalta en mä tiedä, miksi näitä pitäisi vaihtaa. Voihan se vaihtaa. Ainahan näitä voi vaihella. Onhan tässä ollut mokkamasteri. Tämähän on ollut pitkä aikaa. No. Sellaista se kurkkaa saa. Sitten meille on joku ystävällinen sielu toimittanut tällaisen ison paketin. Katsotaas. Avataan. Täältä täällä. Onpas hyvä avata tämmönen. Hyvä avata tällainen niinku paketti. Otetaas tänne. Kiitos! Näille on muuten käyttöä. Oho! Nyt ei niitä sitten tarvi vähän aikaa näköjään. Nyt niitä on. On vielä näitä vartan long life -paristo. Tää on ollut kallis. Tää on ollut, kuulkaas, kallis paketti. Kiitos. Onks tää lähetyslista jossain? Tää on ollut. Tää on ollut, kuulkaas, kallis. Kallis paketti tää. Kiitos paljon. Tälle on todellakin käyttöä. Näille on aina käyttöä. Kiitos. Tässä on muuten yksi kauhea syömäri, mikä vie näitä. Mä en tiedä, minne se niitä piilottelee. Tässä on toinen. Tässä on toinen oikeasti syömäri, mikä vie. Kiitos paljon. Muistakaa äänestää. 120 Hämeessä. Kiitos.